Florida Panthersin kapteeni ja keskushyökkäjä Alexander Barkov pelaa jo 9. NHL-kauttaan. Barkov rikkoi hiljattain seuransa kaikkien aikojen maaliennätyksen, joka oli hänen maanmiehensä Olli Jokisen nimissä. Floridassa 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä pelannut Jokinen toimi Barkovin tavoin Panterilauman kapteenina ja oli joukkueensa kiistaton johtohahmo. Barkov for the win. Score! Alexander Barkov makes it 8 in a row for the Florida Panthers. Vaikka Barkov onkin toistaiseksi sivussa alavartalovamman takia, hänellä on tällä kaudella erinomaiset mahdollisuudet nousta useita sijoja ylöspäin suomalaisten NHL-pelaajien kaikkien aikojen maalipörssissä. Ja jopa ohittaa 7. sijaa hallussaan pitävä Mikko Koivu, joka tehtaili taalajäillä kaikkiaan 206 osumaa. Barkov on vasta 26-vuotias, mutta hän jättää jo tilastoissa taakseen suomalaisia kiekkolegendoja. Panthersin kapteeni on rakentamassa yhtä hienoimmista sinivalkoisista urista maailman parhaassa jääkiekkoliigassa. Barkov,